No, yksi huvittava läppä on, että mä olin Tikkurilan kirjastossa tuossa joku viikko sitten, niin siellä oli tämmöinen runoiltama, monikielinen runoiltama Tikkurilan kirjastossa, jossa oli open mic, johon kuka tahansa sai tulla lukemaan runoja. Niin, no mä menin tietysti sinne, ja siellä oli yksi iranilainen kirjailija ja perulainen kirjailija, ja sitten juontajana oli joku tuusolalainen taiteilija tai joku tämmöinen. Mä tulin sinne, mä olisin eturivissä, mä kysyin niiltä, että no, kai saa kuvata. Mutta joo, tietysti. Sitten kuvasin sen, ja sitten kun alkoi se, ne kertoi jotain niiden omista jutuista, ja sitten tuli se open mic, niin mä menin kai toisena sinne. Siellä oli 4 tyyppiä, jotka halusi lukea. Mun jälkeen tuli burmalainen pakolainen. Mutta se runo, jonka mä luin, niin mä olin tekoälyllä tehnyt sen. Ja mä olin sanonut tekoälylle, että ota toi Hitlerin taistelunikirja ja ota se kohta, jossa hän kertoo, kuinka hän alkoi vähitellen vihaamaan heitä ja tee siitä runoa. Ja se teki aika hyvän runoa. Sitten mä luin sen siellä ja mä sain raikuvat uploadit. Se juontajakin oli, että tässä oli painavaa sanaa ja kaikkea. Niin tää on hyvä, kun nämä oli keuhkonnut. Sä et ilmeisesti paljastanut, mistä se on peräisesti se runo. En mä siellä, ja tämä on nyt ensimmäinen kerta, kun mä julkisuudestaan kerron. Niin toivottavasti, kun mä oon odottanut, että joku äärioikeistoasiantuntija, kuten Sami Leone Eerola tai Oula Silvennoinen tai joku muu, sanoi, että hei, tämä tyyppi Dimitri. lukee Hitler. No joku sanoi, että hei, tämä tyyppi luki just kirjastossa Mein Kampf. Tämä ei ole. Kaikki sen jälkeen, kun on keuhkonnut kuukausikaupalla siitä, että ei natseja kirjastoa, sitten meikä menee vaan lukee läpällä pienen runon. Sitten saa kaikki raikuvat aplodit. Tällä tavalla, kukas olisi seuraava? Mä voin mennä. Aha, selvä. No, tervetuloa. Ja taputuksia. Joo, kiitos. Sitten ihan läheltä miettiä, että saako Joo. Niin, mä näin tämän tapahtumailmoituksen joku aika sitten ja olen pyöritellyt tätä ajatusta pitkään kirjastoihin liittyen ja niin edelleen. Tämä nimi on Heiluri ja Varjo. He seisovat edessäni, sanat suussaan sulavat, muuttuvat kuin tuuli, hetki hetkeltä toiset. Kahden kesken järki loistaa, katse kirkas kantaa. Mut suureen piiriin astuessaan mieli sumu haihtuu. Tunteja puhun, kiviä siirrän, jäätä sulatan, luulen voiton jo kädessäni, hetken ilo sydämessä. Vaan aamu paljastaa, heiluri palaa alkuun, sana sanasta tyhjä, työni tomuun valuu. He vihaavat kohtaloa, kiroavat kätensä, yrittäjää, hintoja, katujen kivien kolinaa. Sen vielä ymmärrän, kun järki unessa lepää, mutta miksi he sylkevät kotinsa, historiansa, suuruutensa? Luonto puu, joka juurensa katkaisee, kun lintu, joka pesänsä liekkeihin heittää. Parannus kestää päivän, viikotkin haihtuvat, luontoa he eivät jätä. Sanat lehdissä kiertävät, nimet toistuvat, yksi kansa niiden takana, vieras varjo. Luen, raivoan, yritän nähdä läpi valheen, mutta jokainen rivi sytyttää vihani uudelleen. He tanssivat sanoilla, liukas lima käsissäni, totuus valuu sormien lomaa, katoaa. Voitto on hetken, seuraava päivä sen kieltää, kuin eilistä ei olisi, vain heidän lorunsa soi. Ällistys sulkee suuni, katse kysyy, edelleen syttyy viha, tumma ja hiljainen, sydämeen kasvaa juurensa kansani rakkauden. Tämmöinen, kiitos. Niin, siinä oli painavaa sanaa. Vielä sitten seuraavat. No nyt kun mä paljastin tämän, tämä ei ole enää niin hauska, mutta ne ei vieläkään tajunnut sitä. Niin pakkohan se jossain vaiheessa kertoa, että hei, etteikö te tajunnut tätä. Niin, tämäkin todistaa sen, että miten kaikki, mistä nämä keuhkoa tai vaahtoa, niin se on ihan täysin feikkiä. Ne sanoo, että ei natseja kirjastoon, sitten mä luen jonkun kirjaimellisesti natsin jutun.
kaikki taputtaa. Ja itse asiassa tämä inspiraatio tähän tuli ensinnäkin se, että siellä oli tämä open mic, jossa luki, että kuka tahansa saa tulla lausumaan runoja ilman mitään ennakkosensuuria tai jotain. Plus sitten 2016, kun Trump voitti ekan kerran, niin oli ikuinen tämmöinen Chicagon Antifa-mielenosoitus, jonne tulee tyyppi, joka lukee kännykästä otteita Mein Kampfista, ja sekin saa uploadit Antifalta. Niin tämäkin vaan todistaa sen, että nämä ei tiedä, mistä tai tässä ei mitään järkeä tässä näiden keino sanoo, että ei natseja kirjastoon tai mikä tahansa iskulause. Se on semmoista totalitarismia, että jo meillä on tämmöinen keino estää ihmisiä puhumasta tai ihmisiä olemasta julkisella paikalla tai mitä tahansa, kunhan me vaan keksitään, että ne on natseja tai rasisteja tai mitä tahansa. Mä keksin just hienon tempauksen, että harmi kun mä en vaan ole Suomessa, niin mä en voi toteuttaa tätä, mutta Benito Simbukka menisi jonnekin Oodiin lukemaan Mein Kampfia, niin se voisi olla aika kova. Mä en tiedä, saako sitä lainattua sieltä, mutta... Mä luulisin, että on, ja kyllä mun mielestä se olisi hyvä käydä se kirja läpi. Mä en ole itse kokonaan sitä lukenut, mutta se mitä mä oon kuullut asiantuntijoilta, että joo, se on vaan vainoharjasta tajunnan virtaa ja näin, mutta kaikki ne pätkät, mitä mä oon katsonut, ja varsinkin se, josta mä tein sen runon, niin en mä voi olla eri mieltä siitä. Ja näköjään ne ihmiset, jotka ei tiedä, mikä se lähde on, jos sä sanot niille, otat niistä otteita, niin nekin ovat jo tosi hyvä. Kunnes sä kerrotat, mikä oli se lähde, niin sitten se ei taakkaan sitten, tai ei ole sittenkään hyvä. Ja tämä on tämmöinen outo, en tiedä luokitellaanko tämä siihen kognitiiviseen dissonanssiin, mutta semmoinen, että joku asia voi olla hyvä ensin, mutta sitten kun sä sanot, että joo, se on tämä tyyppi, joka sanoo, että no sitten ei. Tavallaan politiikassa on vähän sama, että joo, sanotaan joku persu tekee jonkun esityksen, että joo, pitäisi koulussa olla parempaa ruokaa, niin kukaan ei kannata sitä, mutta sitten joku vihreä tekee copypastella samaa, niin sitten kaikki kannattaa sitä. Niin tämä on vähän sama efekti, että sille ei väliä mitä sanotaan, vaan kuka sanoo, tai jotenkin näin.